erään kovien vaiheiden jälkeen, mutta voittaa ja ottaa 3 pistettä. Ja nousee tietysti Ranskan ohi myöskin. Ja Suomen ykköskenttä tänään, Hartikainen, Manninen, Rantanen. Suomen eloskenttä, Oksanen, Björninen, Anttila. Siinä ovat olleet Suomen kulmakivet tässä ottelussa. Ja ilahduttavaa on varsinkin tuo ykköskentän vinha pelaaminen. Ja nelosotahan kaikki on plussaa ja bonusta, mitä sieltä saadaan. Sirotettu niin kuin tänään, 2 maalia on tehty. Mutta vielä on 50 peliaikaa jäljellä. Ja totta kai pelataan loppuun saakka. Ranska on ollut yllättävän vaaran jokaisen kerta, kun se on päässyt Suomen alueelle. 45 sekuntia nämä peliaikaa jäljellä. Ranska on ottanut Junkaan maalille. Ja viimeistä kertaa kenties Suomi vie kiekon hyökkäisellä. Björninen tulee sieltä vielä esiin. Väkisin runnoo sieltä. Yrittää pistää 2 otteeseenkin ohi Junkaan. Ranskalaismaalivahti torjuu ja on ollut ehdottomasti joukkueen paras pelaaja tänä iltana. 27 torjuntaa ranskalaismaalivahdille on kertynyt. Kuditaan Emil Larmilla 19. 58-58. Sakari Manninen tyhjään maaliin. Rantanen maalin syöttäjä. Juola Mikko vielä suomalaisaloitteeksi. Ja sitten Pokka. Pokka pistää ränniin, Lammikko vastaan Gleroon. Gleroon pistää vielä rännikiekon ja Seppälä painaa perään. Pitkää kiekkoa siitä ei tule, parikymmentä sekuntia vielä jäljellä. Pesonen tulee vastaan tuolta ja hoitaa kiekko vain pois omalta alueeltaan. Ja näin Suomi tämän kovan ahdistelun jälkeen. Pystyykin voittamaan Sakesvili, avausmaalin tekijä. Vie vielä kerran Gleroon kautta itselleen takaisin. Lammikko hoitaa puolustusvietelät yhdessä Pokan kanssa. Sitten on Kasperi Kavasen vuoro, isäkoni tulevat ja Suomi ottaa erittäin arvokkaan voiton. Ja se on Suomen 10. voitto Ranskasta MM-historiassa. Ja varmasti Emil Larminkin maalillaan huokaisee helpotuksesta. Tämä oli maalivahdillekin äärimmäisen vaikea ilta. Ensimmäinen maali meni todella helposti, mutta sen jälkeen sinne mahtui muutamia tärkeitä torjuntoja. Ehdottomasti tärkein torjunta oli tuo Valentin Gleroon laukauksen eteen penyminen, jolla Ranska olisi tasoittanut tämän ottelun, mutta ei rasoittanut. Joten Suomen 5-3 voitto. Suomen maalintekijä tässä ottelussa. Harri Vesonen, Ahti Oksanen, Arko Anttila, Teemu Hartikainen ja 5-3 Sakari Manninen. Joten tästä on hyvä lähteä sitten viettämään välipäivää. Ja seuraava ottelu Suomella on Unkaria vastaan ylihuomenna perjantaina. Mutta tästä ne arvokkaat 3 pinnaa tulivat kovan taistelun jälkeen. Studiosta myös ensimmäisiä mietteitä täällä Niklas Bäckström ja Olli Jokinen. Lähdetään hyvistä asioista. Voitto tietysti Leijonille tärkeä. Sitten itse suoritus. Jotenkin jäi semmoinen fiilis, että tää ilta melkeinpä jätti enemmän kysymysmerkkejä kuin antoi vastaus. No joo, kyllä jätti kysymysmerkkejä. Tietysti tuli hieno nähdä tuo hyvä maali tuohon 3. erään ja onnistuminen niin sanotusti ykköskentältä, mutta tänään pohjakentät, 3. kenttä, 4. kenttä tekivät tuota hyökkäyspäässä tulosta ja me ollaan täällä puhuttu siitä tehokkuudesta ja muusta ja oikeastaan kärkikentät jälleen kerran jäi tasan viisikoin niin ilman maalia. Että paljon on kysymysmerkkejä ilmassa, mutta erittäin hyvä voitto. Tärkeä voitto henkisesti tietenkin iso asia, mutta vähän ehkä tuskasta, että toi hyökkäysalueella pystytään viettää aikaa ja vahvaa kiekkoilla, mutta se työmäärä, mitä joudutaan tekemään maaliin, että on hirvittävää. Että se on tosi raskasta turnauksessa, että jos joutuu joka pelissä tekemään näin paljon työtä, että saat sen maalipaikan, pystyt luomaan maalipaikkoja tai tekemään maaleja. Tuntuisi, että vähän helpommalla olisi hyvä päästä, että pystytään luomaan ylivoimahyökkäyksiä. Nyt ei niitäkään pystytty tänään oikeasti luomaan. Puhutaan vielä myöhemmin tarkemmin Leijonien puolustuspelaamisesta, mutta täytyy tietysti nostaa Ranskalle hattua. Eilisin Unkarin tappion jälkeen valtava tason nosto ja erinomainen suoritus. Sitä välillä ihmettelee, miksi Ranska pienempiä maita vastaan pelaa niin heikkoja tuloksia. Pystyy kuitenkin haastamaan sitä ajotaan isompia, näinkin hyvin kuin tänään Suomessa. Joo, että nyt oli niinkö sellainen, että oiko heillä sitten pienempiä maita vastaan, niin sitten tulee se, että pitäisi hallita peliä ja jollain tapaa pitäisi voittaa. Sitten menet selvää ennakkosuosikkiin vastaan isommalta vastaan pelaamaan, niin pystyt aika rennosti pelaamaan. Ja nimenomaan niinkö varmaan isona teema oli heillä se, että heittäydytään peliin niin sanotusti sisään, että jätetään kaikki kentälle ja yritetään. Ja se niinkö paistoi Ranskan joukkueesta, erittäin ennakkoluulotonta peliä ja
jos mitä he jatkaa näin tässä turnauksessa, niin varmasti tulee vielä voittaa jonkun maailman ja yllättää kyllä. Kuunnelkaapa tätä. Yleisö palkitsee suosikkinsa. Okay. 200